Lusikan voi desinfioida niin, että ottaa suuhun vähän viinaa. Käyttää sen siellä. Kavereiden teltalla vähän huono tilanne. Edessä oleva teltta ilmeisesti aiheuttaa turbulenssia niin, että ne on jo hautautunut tämmöiseen kuoppaan. Täytyy olla kovaa kakkahätä, että haluaa mennä tonne. Tervetuloa Pohjois-Ruotsiin, Sarekin vuoristoerämaahan. Tätä Euroopan suurimmaksi erämaaksi kutsuttua aluetta pidetään Manner-Skandinaavian parhaana arktisten alueiden simulaattorina. Saimme kokea puuskissa jopa 33 metriä sekunnissa puhaltavat tuulet, kun 3 retkikuntamme jäsentä sekä 3 serkkuani osallistui ankarien avotuntureiden ohjatulle 7 päivän vaellukselle. Pistetään täältä vähän leiriä jo kasaan. Tervetuloa seuraamaan seikkailuamme. Meidän teltalle on 10 tai 15 metriä matkaa tästä ja sitä ei näy enää. Täytyy olla aika varovainen kun tonne lähtee, ettei eksy. Morjesta kaikille oikein lämpimästi tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla hiihdetään 7 päivää Sarekin kansallispuistossa. Ankarat avotunturit yrityksen ohjatulla vaelluksella. Tervetuloa mukaan. Rupeaa olemaan kaikki säädöt tehty ja ahkio pakattu. Mulla on tällä reissulla testissä tommonen Jämtlanderin ahkio. On tosi fiiliksissä siitä, koska kuuluu pelkkää hyvää. Siinä on semmosia ominaisuuksia, mitä ajattelen ainakin itse, että luultavasti on hyviä. Niin katsotaan viikon aikana, miten se menestyy. Sieltä tulee just pari moottorikelkkaa, odotetaan ne ja lähdetään sitten tuohon jäälle. Ensimmäinen legi eli 50 minuuttia on hiihdetty ja sitten pidettiin vähän taukoa. Tässä 10 minuuttia juotiin mehua ja syötiin pähkinöitä ja suklaata. Ja vitsit mikä sää. Tää on tää järven jää, muistaakseni noin 10 kilometriä, mitä me hiihdetään tästä poikki. Niin nämä mittasuhteet on suomalaisille aika jännät, että kun ne on sen verran isoja ne on vuoret, että tuntuu, että ne ei lähesty vaikka mitä hiihtää. Aivan upea sää. Samulilla on järkkäri mukana ja se varmaan ottaa vähän valokuvia tämän reissun aikana. Katsotaan, saadaan tähän videoonkin pystyä silloin tällä valokuvia vähän niinku. Saadaan semmoisiakin hetkiä, milloin mä en oo ehtinyt kuvata. No niin kuin suohen tää, mutta tässä on reissun tavoite. Mä haluan näyttää täältä. Hyvä. Sakki haluan näyttää täältä. Tässä taas melkein tunti vierähti hiihtäjä ja ihan yhtäkkiä alkoi tämmönen vähän niinku tuulemaan ja tuskattamaan vähän lunta. Näkyvyys heikkeni. Se on mateeta. Mikä? Matee, Jerman matee. Mikä se on? Vihreätä teetä. Etelä-Amerikasta. Maistatko sieltä? Kokeillaan. Vähän kuuluu. No joo, ihan yllättävän hyvä. Niin. Ensimmäinen asiakas. Kiitos. Nyt on saavuttu tänne järven toiselle puolelle ja löydettiin tai päätettiin sitten heti, että se on leiripaikka. Tässä on aika vähän lunta tässä kohtaa, mihin me tehdään tätä leiriä, niin haudataan toinen suksi tonne poikittain ja tehdään siitä semmonen pääankkuri. Ruvetaan pystyä telttaan, jossa pistään keittimet sen sisään ja sitten alkaa se lumien sulattelu.
2. Mä tiedän, onko tää ihan turha tässä alla. Mutta... Joo, sehän on hyvä luksusta. Tähän ylempään vei vaan aste varmaan. Luultavasti joo. Moro! Morjesta. Miten menee? Ei mitään, ihan hyvin. Vähän alaselkä jumissa tästä hiihtämisestä ja kyykkimisestä, mutta pitää se tästä. Mietin vähän, että kehtaisiko käydä kyykkimässä tuolla Puuseessa, mutta on vähän vielä vaiheessa sen suhteen. Ei ole kokemusta. Siis varmaan joskus Intissä viimeksi käynyt niinku tuommoisessa lumisessa reijässä, että jännittää pikkusen. Ensimmäinen päivä rupeaa olemaan nyt illan puolella. Kohta pistää keitin kiinni tuosta ja nostaa tuon keitin laatikko absidiin. Otetaan makuupussit sisälle ja ruvetaan nukkumaan huomenna. Suhteellisen aikainen herätys. 7 kello soi. Ja vähän pitää kuitenkin tässä valmistella huomista päivän varten vielä. Mulla on kamat tuossa mun uudessa Jämtlanderin ahkiossa, niin 2 ahkiopussissa. Ja kokeilen tässä semmoista systeemiä, että niin toinen ahkiopussi aina tulisi telttaan sisälle illalla ja toinen jää sinne ahkioon. Tietysti tavarat tässä hakee vähän paikkaansa sitten vielä, että missä järjestyksessä ne kannattaa olla pakattu, niin vähän semmoista päälläpäämistä tässä vielä ja sitten nukkumaan. Hyvää yötä. Onko tässä nyt kaikki? Lekieväät, noi, niin aamupala. Huomenta. Tässä on heräilty kohtuullisesti nukutun yön jäljiltä. Makuupussit on vietty pihalle tuulettumaan ja tässä taas vaihteeksi vähän keitellään lunta. Pistää vähän tuosta pikakahvia aamupalaksi ja retkiruokaa ja sitten telttojen purkua. Ja 9 pitäisi jonon liikkua sitten, että tavarat kasaan. Sakealla ja Samolilla kaikki ok, ei erityistarpeita. Joo, niin tosiaan mulla on tällä reissulla testissä Jämtlanderin tämmönen ahkio, mikä on se isompi niiden 2 valikoitavissa olevassa ahkiosta. Ja näitä saa erilaisilla tämmöisillä kassikonfiguraatioilla, että yksi vaihtoehto on semmonen, missä kassi on niinku niitattu kiinni tähän ahkioon. Toinen vaihtoehto on, missä on yksi semmonen iso 300 litran säkki, mikä tulee tähän, mutta tämä mistä itse oli kiinnostuneen, niin tässä on 2 150 litran säkkiä. Mites Tomas, saatko nukuttu? Aika hyvin. Vähän oli voita päässyt vuotamaan tonne lounaslaukkuun, niin oli vähän siivoamista. Aina jotain pientä. Aina pitää olla. Kato, sulla on tommonen vikotin siinä. Ollaan hiihdelty tämmöisellä tunturikoivikkoalueella. Riakkoja on tosi paljon, että tuossa lensi ihan meidän yläpuolelta riakkoja. Sitten 20-30 metriä tonne sivulle, niin siellä istuskeli riakkoja hangella. Ja sitten 1-2 niin semmonen ehkä 12 riakon parvi lensi tuosta vierestä. Todella paljon riakkoja. Tää on siistiä. Tää on paras. Kannattaa hommata semmonen ahkio, joka kaatuu. Ei tuu kylmä. Vähän jyrkempi nousu tuli ja noustaan tämmöstä siksakkia, tämmöstä rinnettä ylöspäin. Tuo vastarinne tuo, mikä on toi Ahka-vuorikompleksin joku osa, niin sieltä kuuluu lumivyöry äsken. Sellainen 5-6 sekuntia kuuluu semmoista isoa jyrinää. No niin joo, tämähän on se ainoa pieni alue, mikä on vyöryturvallinen tässä. Ei se ahkiolla kiva on mentävää, mutta turvallisesti voi ainakin mennä. Makaronia, sitten soirouhetta, paahettua sipulia,
ja sitten semmosia kuivattuja juureksia. Ja aamulla laitoin kiehuvaa vettä tänne sekaan ruokatermariin ja saa edelleen semmoista sopivan lämpöstä ja on hautunut täällä mukavaksi. Niin oikein hyvä safka. Taas tästä tätä Voyagerin turskaa ja perunamuusia. Tää tuli aika nopeasti. Mutta hyvin turskainen tää muus. Taustalla tilanne, missä laskeudutaan tommoselta lumilipalta vähän alas ja kaikkien ahkiot kaatuu tossa, mutta Jämtlander sen vaan. Eikö muka? Oispa Jämtlanderi? Niin nyt varmaan. Ollaan sen järven jäällä nyt ja nousee jyrkät reunat joka suuntaan ja kohta alkaa iso nousu. Pidetään pienen juomatauko ennen sitä ja pitää vähän syödä sipsiä, että saa energiaa. Ei oo näkyvyys tällä hetkellä kovin häävi. Aika pitkä päivä on takana, eiköhän tässä kohta ruveta leiriytymään toivottavasti. Ollaan 9 tuntia hiihdetty ja nyt ruvetaan tekemään leiriä tähän ja ohjaajilta tuli tieto, että satelliitin on säännöstet tilattu ja on aikamoista myteriä luvattu, niin että kun on myrskykiinnityksillä. Ne ei suostunut kertomaan, että kuinka monta metriä sekunnissa on sitä luvattu sitä tuulta, mutta sanottiin, että ihan tarpeeksi, niin sä teltat hyvin kiinni ja katsotaan, että mitä sieltä on tulossa. Mä oon aina kokenut, että tää tamppaaminen lisää mun henkistä hyvinvointia. Tää tuo vähän semmoista niinku järjestystä muuten niin epäjärjestäytyneeseen ja jopa kaoottiseen luontoon. Tää teltata päätyharusnaru, niin sauva tänne ja pistetään poikittaa ja tehdään teslot ankkuri. Ensin kaivan tämmösen uran tänne ja sitten haudataan sauva sinne syvälle ja tehdään niille tosiaan tämmöset pienet urat. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan hautaamaan lunta siihen päälle. Ja erityisesti vähän tänne etupuolelle tampataan. Tää tuulenpuoleinen pääty meillä on ankkuroitu metsäsuksilla. Viimeinen harusnaru, sinne on haudattu sauva poikittain. Samaten nämä kulmanarut, kun tulee 45 asteen kulmas, siellä on sauvat poikittain. Toinen pääty on ankkuroitu tunturisuksilla ja siellä harusnaru. Siellä on sitten taas sauva poikittain. Mutta sitten loput on lumikiiloilla, jotka on poikittain. Kasaan tuommoista freshia puuterilunta tähän meidän teltan pikkuapsidiin, niin siitä on sitten kätevä sulattaa vettä. Nyt kun me ollaan sisällä tuolla teltassa, niin tuosta voi helposti täyttää semmoisella saunakauhalla ne kattilat ilman, että tarvitsee lähteä pihalta hakemaan lunta erikseen. Tiukka päivä oli tänään, että koko ajan tuli uutta lunta ja sitä oli varmaan muutamia senttiä ja semmoista kohtalaista ylämäkeä tommosessa upottavassa lumeessa, niin kyllä tuntuu ihan, että on hiihetty. että, ei mitään, nyt ruokaa naamariin ja lepuutusta ja ehkä kenties jos Sakke tarjoaa, niin pikku minttunaukut tohon lämmikkeeksi. Oho! No mikä tää on? Mitä? Oliko siellä hangessa vai? Aha, joo, se oli tuolla tiskauspussissa. Hyvä, mä ihan. Ihan pienen sivistyneen. Se on sulle taas. Kiitos. Sieltä tulikin kotouta vastaus, että kaikki on hyvin. Mä oon näillä erämaareissuilla yleensä niin iltaisin aina tämän InReachin käynnistänyt vähäksi aikaa. Lähetän viestin kotiin ja odotan sitten, että sieltä tulee vastaus. Ja sitten taas suljen sen, että kerran päivässä on ikään kuin tämmönen radioyhteys tai yhteys kotiin.
Joo, kyllä teillä on näillä parempi varustelu kuin tuolla meidän amatööriteltassa. Moro. Joo. Sattupa. En yhtään arvannut. Hyvä, kiitos. Täällä on vissiin ilta lähtenyt ihan ratasti käyntiin. Tää on kyllä hauska, kun ei ole nähnyt peiliä muutaman päivän ja nyt katsoo tuosta pienestä näytöstä omaa naamaa, niin on aika puljuukon näköinen äijä, mutta sitä ulkoilmasta se vaan johtuu. Kävin vähän overrausta mittailemassa äsken, niin ei se ollut kuin 12,4, mutta se tulee tosi puuskittain niin kuin huomaa, niin ettäkään ei tule paljon, mutta kohta taas täräyttää vähän. Rynkytys voimistui tossa yön aikana jossain vaiheessa aika paljon. En jaksanut kömpiä tuulimittarin kanssa enää ulos, mutta mä pelkään, että tuo sade on muuttunut semmoiseksi alijäähtyneeksi vedeksi. Se on varmaan aika kurja keli. Mä en usko, että me liikutaan tänään mihinkään. Ihmeteltiin, kun yöaikana molemmista tuntui, että jostain tuli pikkusen vettä täältä, niin tuommoinen tuuletusaukon toi lumisuoja oli jäänyt semmoinen 2 senttiä auki tuolta, niin tuo sisempi pussit on satanut täyteen lunta ja sit sieltä on roiskinut välillä kun päälle. Joku jätkä meni paskalle tossa kelissä. Nyt ei enää näy tonne kauimpiin telttoihin. Joo. Tää täytyy olla kovaa kakkahätä, että haluaa mennä tonne ulos. Kyllä siellä on ihan kohtalainen tuuli ja se kuoppa mikä me eilen kaivettiin, niin ei sitä kyllä enää oo. Että uusi on kaivettava. Tommi ja Maija kuulolla. Anna ja Oskari kuulolla. Sakke ja Samuli kuulolla. No niin, kaikki ollaan kuulolla. Mitenkäs yö on mennyt? Ihan mukavasti. Joku kertoo, että täällä tuulee. Joo, vähän on tuulista. Huomattiin tuossa aamulla, kun lähdettiin käymään ulkona, että meillä ei ole enää vessakuopkaa, vaan meillä on 1,5 metrinen vessatyyni sen ympärillä. Mutta kuten arvata saattaa, niin se ei olla lähdössä hiihtämään tähän. On liian tuulista, liian raskas olosuhde, koska märkää lunta koko ajan tosi paljon. Niin siitä huolta ei olla lähdössä yhdenkältä liikkeelle. Suunnitellaan tässä vähän, että minkälaista aktiviteettia keksitään, mutta todennäköisesti kokeillaan vähän rakennella erilaisia lumimuureja. Tarkempi aikataulu määrittyy sitten, kun Tomas saapuu tuolta Myteristä ja me katsotaan vielä sääennusteet, me ei olla ehditty katsoa, niin katsomme sääennusteet, mikä olisi sopivin aikaikkuna lähteä ulos askartelemaan. Eli saa kaivaa myrskylasia esille ja koneleksit valmiiksi, niin käydään vähän suojaamassa meidän telttoja, koska tuulen pitäisi tästä vielä vähän nousta. Kolmas päivä lähti käyntiin ja otin paidan pois ensimmäistä kertaa. Kyllä se semmonen niinku ihan miehinen tuoksu on, mutta en mä usko, että mä vielä vaihdan paitaa tai mitä. Että mulla on tossa semmosia baby wipesia, millä voi tehdä semmosen pesun. Sehän menee silleen, että ensin otetaan tuolta pakaroiden välistä, sitten tuolta haarojen välistä, sen jälkeen kainalot ja viimeiseksi pyyhitään naama. Katsotaan, jos tänään olisi semmosen pesun aika, jos Absidissa voisi tehdä. Lähtee aamupalaksi Voyagerin tämmönen suklainen mysli. Retkiruot.fi on päättänyt elintarviketaloudellisesti tukea tätäkin reissua. Ja siitä johdosta Sakke Raappanen 10 alennuskoodilla tutustumistarjous retkiruot.fi. Kannattaa kokeilla. Mihin sä oot menossa?
Palataan. No, aloitetaan tästä oviaukosta. No, sieltä löytyy sieltä. Oikein hyvä. Keli on ollut aika huono ja aamulla ei lähdetty hiihtämään. Keräännytty tuohon pihalle kuitenkin 9 aikaa ja koska keli on niinku yltymässä, niin yksi teltta oli semmonen, missä sitten porukalla vähän vaihdettiin sitä teltan kulmaa. Eli osittain purettiin se ja osittain käännettiin vähän toiseen kulmaan. Ja loput teltat, niistä rakennettiin lumesta tommosia tuulimuureja. Meidän teltta oli nyt vähän siinä ja siinä, että tämäkin olisi ehkä pitänyt vähän kääntää, koska se tuulen suunta on tosiaan muuttunut. Mutta kun kukaan ei tiedä, se voi muuttua kohta takas, niin me rakennettiin Sampan kanssa aika iso tuulimuuri tohon. Meidän teltassa on sama perusongelma, että nyt kun tuuli on kääntynyt, niin se on vähän huonossa kulmassa tuuleen nähden. Niin saatiin Tomakselta ohjeet rakentaa vähän korkeampi tuulimuuri tähän, vaikka se ei ole optimaalinen lumen kasautumisen kannalta, niin sit kuitenkin pienempi todennäköisesti kaaret katkee. No vaan vähän silleen voi olla ongelmalliset, että se ei ole ihan yksilitteistä, että semmonen tuulimuuri ratkaisee kaikki ongelmat, koska se voi aiheuttaa semmoista turbulenssia, mikä sitten kasaa lunta vaan tähän päälle. Ja mä mittailin tossa, oli 15 metristä sekunnissa, 20 metriä sekunnissa tuuli. Ja juuri kun tultiin tähän sisälle, niin Venni kertoo, että säätiedotteessa, että tuuli tulee olemaan tuplat siitä, mitä se on nyt, ja 35 senttiä tulee lunta lyhyen ajan sisällä. Mutta onneksi on nyt päivällä, niin joudutaan varmaan menemään tähän, vaikka tämä teltta on nyt tosi hyvin tuulisuojassa, että tää ei paljon väpätä, vaikka tuolla on ihan karmea keli tuolla ulkona, niin joudutaan mennä varmasti lapioimaan lunta tuolta. Meillä on täällä tänään tämmöistä motivaatioruokaa, leipäjuustoa ja piti olla lakkahilloa, mutta oli niin hemmetin isoja ne purkit, niin nyt on kirsikkahilloa sitten. Toimiiko? Toimii. Myös kirsikkahillolla. Kaikki vaatteet kastui aika pahasti tuossa, kun tehtiin noita tuulimuureja. Ja meillä ei ole polttoainetta niin, että voitaisiin kuivatella vaatteita loputtomiin täällä ja pitkin päivää nauttia lämmöstä. Niin vaatteethan kuivuu parhaiten päällä. Nyt vedän tässä märät softshell-housut jalkaan, mitkä on mukana, ja märkä fleese päälle. Ja sitten vaan tähän makaamaan. Ajattelin maata tunnin. Samulilla on aika tiukka tilanne, koska se joutui lähteä vielä vessahädälle tonne ulos. Ja siellä ei ole kovin kiva keli tällä hetkellä. Mulla on aika kylmä, pistin kevytuntuva takin päälle ja tosiaan tossut jalkaan ja makaan tässä ja yritän vaan kuivattaa nämä vaatteet. Täytyy muistaa syödä ja juoda myöskin vähän, että kroppa jaksaa tuottaa lämpöä. Mä en nyt onnistu tekemään tuulimittausta tästä, mutta näkee, että ei näy kuin yksi teltta enää tuolla pihalla. Aikaisemmin nyt näkyy mitään 4 vai 5. Se on hurja keli. On hoitanut pienemmät tarpeet niin, että menen tuohon absidiin ja kusen tähän pulloon. Sitten avaan vähän sitä ovea ja kaadaan tyhjänä pullon sinne tuuleen. Aluksi noudatettiin niin tiukkaa hygieniaa, että edes hampaanpesuvesiä ei ole syljetty tuohon absidiin, vaan viety ne pihalle. Nyt kuitenkin tilanne on eskaloitunut siihen, että Samppa kaivoi tuohon absidiin paskakuopan. Ja siinä tullaan käymään sitten numero 2
sitten kun on tarve sille. Niistä ihminen vaan menettää moraalinsa nopeasti ja alentuu aika alkukantaiselle tasolle, kun olosuhteet sitä vaatii. Nyt se tuuli on selvästi voimistunut siitä. Ja mullakin tuo Garminin ennuste näyttää, että parin tunnin päästä on 33 metrin sekunnissa puuskat. Se välillä tuntuu aina siltä, että teltta lähtee lentoon. Vähän semmonen ongelma, kun mulla on mono päässyt kastumaan ja meillä on aika vähän resursseja, että miten tätä saada kuivaksi. Kävin tässä Absidissa just täyttämässä kusipullon ja se on aika lämmin nyt vielä vähän aikaa. Laitan pullo sinne kenkään, se lämmittää sitä kenkää ja auttaa sitä kuivumaan. Moro! No, se on aika moni keli. Jees, on Lapio tuuli aika... Oli kiinnostanut nyt tällä kertaa tolle puolelle, että se tuuli on vähän pyörähtänyt. Joo. Pikkusen pyörähtänyt, niin Mut päällisin puolin, niin meillä on kaikki asiat aika hyvin. Hyvä. Ihmiset aina kyselee varustevinkkejä. Mä oon tässä lumivallin takana piilossa. Tää tuulee 20-30 metriä sekunnissa. Mulla on läpimärät kuorivaatteet päällä. Sen alla mulla on Svalan verkkoa aluskerrasta. Nyt jos mun kuorivaatteet ei pitäisi tuulta, niin mä varmaan jäätyisi alta aikayksikö. Brynje of Norway. Ei oo maksettu mainos, mutta itse ostettu ja on ihan vittu hyvät. Mitä menee? Hyvin. Hyvä keli. Äijä aika lumisen näköinen. No, katoppa peiliin. Siitä vois omistaa. Joo. Joo. Mikä on jaksamisen taso? Mä en sano aamulla vaihto, meikä on jo aika hapuilla. Mä tässä joku tunnin kaivannut nyt. Joo. Joo. Mä tehdä tämmösen tuplamuuri. Mä tällainen puulikuoppa. Tää haluaa vähän lisää turbulenssa. Lisää muuria.
Tässä on kavereiden teltalla vähän huono tilanne. Edessä oleva teltta ilmeisesti aiheuttaa turbulenssia niin, että ne on jo hautautunut tämmöiseen kuoppaan. Nämä sukset, millä teltan päät on ankkuroitu, niin lumenpinta on noussut niin paljon, ne sukset on jo lumeen alla kokonaan, siis se kärki. Nyt on pakko mennä lapioimaan meidänkin telttaa välillä. Meidän teltalle on 10 tai 15 metriä matkaa tästä ja sitä ei näy enää. Täytyy olla aika varovainen kun tonne lähtee, ettei eksy. Arjesta! Arjesta. Ui. Siellä on nyt aika paha keli tällä hetkellä. Tuolla kavereiden teltta aika isoissa ongelmissa. No. Ne sukset, millä se kärki on ankkuroitu siitä teltasta. Niiden kärjet ei enää näy, vaan niidenkin päällä on 30-40 senttiä lunta. Siellä on jätkät aika hapoilla lapioon ja siellä porukalla yritetään kanssa jeesata. Nyt kun tulin takas tuohon, niin huomasin, että meidän oma teltta on taas siinä pisteessä, että pakko aloittaa kierros tässä, mutta onneksi meillä on sentään Sampan kanssa tilanne vähän parempi. Että pystyy käydä myös jeesaamassa. Mutta mä menen Samppa tuohon vetää uuden kierroksen meidän teltassa, niin mulla on onneksi nyt aika lämmin kaikesta huolimatta. No niin, hyvä, loistava. Nyt siellä on aika raju keli. Joo. Tuuli on yltynyt aika hyvin. Kyllä se huomaa täälläkin. Joo, alkaa vähän kylmenemään ilma ja tosiaan varmaan 30 metriä sekunnissa, ainakin melkein uuskissa. Ja aika kova tuuli muutenkin, mutta yllättävän pitkään. Tämähän menee melkein mainoksista, mutta ei oo Brynjar tuoriasuolla mitään muuta kuin verkkokalsarit sekä yläosassa että alaosassa. Ja on kyllä ihan tykännyt. Mutta on tää pukeminen ja riisuminen ja kaikki. Täytyy lumiharjaa vähän käyttää, mutta tän takia täällä on tämmöisillä reissuilla tää harja mukana, että sitten harjataan. Tässä menee semmonen varmaan, mitä mä sanoisin, että saa nää isoimmat ensin harjattu pois täältä, niin varmaan, no kato, tämmönen saatana joulupallo roikkuu täällä. Jatketaan samaan malliin omaa huoltamista ja omista teltoista huolenpitoa. Nyt sääennuste näyttää siltä, että mennään pakkasen puolelle, mikä on hyvä juttu. Tuossa äsken Oskari kävi meidän teltan luona ja luki mittarista, että -1 aste pakkasta. Ja sen pitäisi tuossa illalla olla semmoista noin -5. Tarkoittaa sitä, että kaikki jäätyy kiinni, mutta toisaalta se, että kaikki myös kuivuu sisällä teltassa, kun pistää lämmitintä päälle. Ja jatkamme samaan malliin. Mites Aake ja Aapo, minkälainen sitten se siirretään teltta ja siinä käytännössä Sitä onko sitten siirtää telttaa? Selvä. Kello ei ole paljon, mutta ollaan hyvin väsyneitä tämmöisen päivän jälkeen. Syön iltaruuaksi vielä tämmöisen lohiaterian. Sitten painetaan nukkumaan. Katsotaan miten yö menee ja minkälainen päivä huomenna. Hyvää yötä. Oikein hyvää, kiitoksia. Ja sitten vaan hyvät unet kaikille. Huomenta. Kurkataan sitten minkälainen sää siellä ulkona nyt on.
puolen yön jälkeen käytiin kerran kaivaa lumet pois ja sen jälkeen tunnin välein heräteltiin sille hakkaamaan niitä, että ne ei kerry tuohon. Ihan hyvin saatiin nukuttua. Saatko palauduttu sen jälkeen, että aika rankka se ilta kun joudutte lapioimaan koko ajan tuossa? No joo, itse aika hyvä olo. Semmoinen pikku flunssaa, mutta aika hyvä olo on siinä mielessä. Nyt kun tätä tilannetta katsoo, niin ei millään uskoisi, että tämä teltta kyllä pystytettiin muutaman päivän sitten täysin tasaiselle kentälle. Sitä lunta on tullut aika reilusti ja sen lisäksi toi kova myrskytuuli on sitä kerännyt erilaisiksi dyyneiksi erilaisiin kohtiin ja teltat on jäänyt sen kuoppiin ja lunta on lapioitu hullun lailla. Vuorivaatteet pääsi eilen kastumaan kokonaan ja nyt ne on jäätynyt. Täältä esimerkiksi näyttää mun hanskat. Ihan kätevä tämmönen levy. Pistetään täältä vähän leiriä jo kasaan. Tää on kätevä tää ihan sattumalta toi Jemplanderin ahkiopussi. Just sen levyn, että tää Petterin uusi keitilaatikko mahtuu sinne poikittain. Osaan tosi tehokkaasti pakattua tän semmonen poikittain tonne perälle, painopiste matalalla ahkiossa, mikä ei muutenkaan kaadu ikinä. Mut sit sehän on kivasti pakattu kaikkea muuta. Toimii tosi hyvin. Katoin ensin, että kuka hitto tuolla seisoo, mutta se on vaan mun takki, mikä on kuivumassa suksen päälle. Pakko kysyä, että miksi te olette haudannut teltan tommoseen kuoppaan? No joo, niin kuin mä silloin aiemmin vähän sanoin, niin se on, jos naapurit on ärsyttäviä, niin tolleen saa hyvää yksityisyyttä tuohon. Ihan järkyttävä työ, mutta jos on järkyttävää ärsyttävät naapurit, niin sit se vaan niin kuin kannattaa tehdä. Vähän sieltä kyllä näkyy vielä. No Tuomas, mikäs fiilis jäi eilisestä kelistä? No olihan se vähän myyteri. Joo. Et ihan semmonen ihan kunnon keli välillä. Ei niitä joka reissu iske, että ehkä kerran joka toinen vuosi on meidän reissuilla tommoset kelit. Joo. Itse on ainakin ihan fiiliksissä, että saa niinku tosi hyvää harjoitusta tästä, että ei ole itse ollut tommosessa kelissä aikaisemmin, niin nyt saa kunnon treenin tässä. Kyllä, ja siis ehdottoman tosi hyvä reeni siitä tulee ja varsinkin kun katsoo tätä lumen määrää, mitä ollaan saatu vähän niin kuin työskentelemään täällä, niin ja sitten huomaa se, että miten paljon töitä se vaatii niin kuin ylläpitää sitä leiriä, että se ei tule ihan itsestään. Joo. Ja se on semmoinen, mitä pitää ottaa huomioon, että miten kauan on voimavaroja siihen. Joo, tuossa huomasi tämä yksi telttakunta tässä meidän naapurissa, niin kyllä siinä rupesi vähän hapottaa siinä illalla, kun koko ajan oli lapion varressa. Kyllä, ja kyllä mehän harkittiin siinä, että pitääkö rupea telttaa siirtämään, koska se oli sellainen paikka, mihin kertyy, mutta nyt kun oli sellaiset ennusteet, että lumentulo vähenee, niin päädyttiin sitten, että ei lähdetä siirtää, vaan lapioidaan pari tuntia vielä. Niin. Joo. Mä luulen, että se osoittautui ihan hyväksi päätökseksi, koska yöllähän se vähän keveni se keli. Kyllä, tämän kerran. Se luontohan täällä määrittelee olosuhteet ja me vaan pelataan niiden mukaan. Että se pitää vaan aina se toimii. Joo. Hyvä. No niin, mutta tänään vähän paremmassa kelissä hiihtämään. Kyllä, kun katsoo täällä ja meillä on maisemat ja saadaan oikein nauttia. Se juttu, mitä pitää muistaa, että aina se ei ole tämmöistä, että se voi jatkuu muutama päivääkin tämmöistä keliä. Sitten pitää se toimintakyky pitää yllä vaan, että pystyy sitten toimimaan ja pysyy turvallisena. Joo, no niin. Mä lähden tuonne lapioimaan telttaa, että tulee lämmin. Kyllä, tosi hyvin te toimitte kyllä. Hyvä, kiitos. Onneksi on tämmönen keli, missä saadaan tehdä tätä leirin purkua. Tässä lapioidaan, sitten tässä on jäähakku ja muita työkaluja. Tässä on tärkeää, kun lapiolla lähtee kaivaa niitä kiiloja tuolta, tai kuten meillä on tuolla, missä Samuli kaivaa taustalla, niin siellä on molemmissa päätykulmaharusnaruissa, niin on sauvat poikittaa ja aika paljon saa kaivaa, että ne saa esille, niin pitää varoa, ettei tuolla alumiinilapiolla katkaise teltan noita naruja tai telttakangasta varsinkaan. Kulmalta lähtee tää naru ja kaivoin sieltä, niin sieltä paljastui poikittain haudattu suksisauva. Ja siinä on tämän verran lunta päällä, eli aika paljon pitää siirtää lunta pois, että pääsee käsiksi siihen.
Tätä suksen pohjaa kun katsoo, niin mä luulen, että tää skinni täytyy vähän kaivaa esiin täältä. Täytyy varmaan kaivaa ahkiosta vähän parempi skraba. Tosi hyvää tekee päästä liikkeelle. Kun on muutaman päivän tuolla teltassa viettänyt, niin pyrkii sen verran ahtaa tilat ja mäkin on melkein 190 senttiä pitkä, painaa yli 100 kiloa, niin ei tämmöisen karjun ole helppo elää semmoisissa pienissä tiloissa. Joutuu olemaan semmoisissa jooga-asennoissa jatkuvasti ja se aiheuttaa painetta polville, kun istuu jossain risti-istunnossa ja tulee semmoista niinku polvinivelten vääntymisestä johtuvaa kipua ja sitä sitten vaihtaa asentoa siellä teltassa. Mut sitten kun se niinku sun asennot, joiden välillä sä voit vaihtaa, niin sitä asennon vaihtamisen tiheyttä joutuu kasvattamaan ja sä vaihdat useammin asentoa ja lopulta enää missä ei ole hyvä. Ainut mikä auttaa niin on se, että pääsee sitten selälleen makaamaan. Mut sitten jos huoltaminen on kesken, veden sulattaminen on kesken, niin sitten voi mennä makaamaan. Mut nyt ei ole kyllä niinku minkäännäköistä valittamista, että on aivan viimeisen päälle tää hiihtokeli. Kannattaa nauttia tämmöisestä. Nyt täytyy myöntää, että on kyllä aika täydellinen retkisää. Pysähdyttiin pitämään lounastauko. Ollaanko me nyt 3 legiä hiihdetty. Ja tänään oli 7 legiä tavoitteena hiihtää. Vedän pussiruuan tossa ja nesteytän hieman ja sitten varmaan vielä kahvit jälkkäriksi. Puoli tuntia tähän aikaan. Mä vedin äskeisen legin tossa, eli hiihdin 50 minuuttia edellä ja vähän tämän maaston mukaan navigoin. Me ollaan nyt vyörymaastossa ja tämä kompassi tässä on tosi hyvä, kun pystyy katsoa tonne niin kuin korkeammalle kohdalle, mistä vyöry pystyy lähtemään. Ja tossa on tommonen neula, mikä maan vetovoiman ansiosta menee alas ja siitä voi lukea sitten astekulman. 18-19 astetta on semmonen, että sitä lähemmäs ei saa mennä. Mutta mä pidin tossa äsken 12-13 astetta semmonen, niin kuin missä on safety kulkee, koska ajattelee, että siinä voi olla 3-4 asteen virhemarginaali siinä arviossa. Kun nämä tämmöiset analogiset mittalaitteet on kuitenkin semmosia, että näillä tahtomattaankin saa vähän semmoisen tuloksen kuin haluaa. Vähän niin kuin vatupassikin. Niin nyt se rinne kasvaa tuossa eteenpäin korkeammalle, niin täytyy ottaa ehkä vähän enemmän etäisyyttä tästä. Olipa upea legi hiihdellä kärjessä. Se on välillä tosi hienoa hiihdellä tuossa kärjessä, kun ei näe ketään muita ja ihan koskematonta hangenpintaa. Ja toisinaan tietysti kun on puuterilunta tai upottaa joissain kohdissa, niin se on raskasta avata muille latua, mutta nyt oli tämmöisiä sastrukeja paljon tässä, että jopa pääsi niinku ihan hiihtämään ja ottaa semmosia ihan niinku liukuvetoja, vaikka on ahkio perässä. Tosi siisti.
Vähän aikaa me täytettiin paikkaa. Päivän hiihtämisten takana sytyttelen keittimiä tässä ja Sampa taustalla kaivaa absidikuoppaa vielä. 7:kin hiihdettiin. Tänään tehtiin homma niin päin, että Samppa jäi tuohon pihalle laittamaan vielä viimeistelemään teltan pystytystä, lapioimaan lunta liepeille ja niin poispäin. Ja mä käynnistin keittimet. Meillä on tuossa pikkuabsidissa Ikea-pussissa lunta, mitä sitten sulatellaan tuossa. Ja tässä on tää seikkailuvaruste.fi eli Petterin suunnittelema ja tuotteistama keitin laatikko, johon itsekin on antanut jotain yksittäisiä ehdotuksia. Ja näkee, että siinä on kansi vähän tumma, niin sillä tuossa toissapäivänä jo yhden semmoisen hieman, en sano hallitsemattoman, mutta epämääräisen bensakeittimen esilämmityssytytyksen, niin tukahdutin semmoisen pienen epäilyttävän liekin, ja siinä se laatikko kyllä todisti arvonsa. Eli pistin tuon bensaa palo siellä aika isolla liekillä ja heitin äkkiä kannen kiinni ja sitten toi pikku absidin ovi, mikä tuo mun takana näkyy, niin sai sen vedettyä auki ja pistin laatikon sinne pikku absidiin. Ja ei tuntunut siis, että tuli siis vähän semmonen todellakin ei toivottu tilanne, mutta ei missään vaiheessa tuntunut, että olisi ollut kovin lähellä piti. Ja tietystikin aina tärkeää muistaa, että se bensapullo sulkee ihan ensimmäisenä, kun jotain sellaisia ongelmia tulee. Mutta se oli tosiaan esilämmitysvaiheessa, niin se ei muutenkaan ollut auki. Tarkkana saa olla. Tää kiehuvien vesien käsittely on luultavasti yksi riskialttiimpia hetkiä koko vaelluksella. Niin mä otin testiin nyt tämmöiset lämpösuojatut hanskat. Näissä on tämmönen vuorikin vielä sisällä, eli tää pitää vettä. Ja jos tähän kaatuu kiehuvaa vettä päälle, niin ei pitäisi käydä mitään pahaa. No niin. Kelpaisiko tänne tämmöiset pienet alkupalat? No joo, kyllä, kiitos. Hyi. Siinä menee joka telttaan pieni tarjolla. Nice. Palvelu pelaa. Kyllä vain. Hyvää ilmaa. Kiitos samoin. Lähdetään sitten kokeilemaan iltapalaksi tämmöistä vegetariaanista risottoa. Creamy risotto with mushrooms, eli sienirisotto kyseessä. No, olisiko taas liikaa vettä? Toisaalta tänään tuli kyllä juotua vähän huonosti. Ui. Tää oli muuten joku ihan jäätävä annos. Tässä on 650 kaloria. Se on aika hyvin. Joo, se on ihan hyvin. Okei. Mulla on kyllä pakko taas tässäkin tunnustaa, että mä en silleen ole mikään niinku risotto-ihminen varsinaisesti. Mutta tää on ihan jees. Täällä on niinku jotain juustoa seassa. Niin no, yleensä risottoon laitetaan semmoista parmesaania. Okei, no joo. No. Tää on risotto-ihmisiä. Joo. On se vaan raikas. Oh, joo. Saat tulla hyllylle. No niin.
Aloitellaanpa päivän epistolaa. Aamulla ja aakella tavarat kuivuu hyvää vauhtia. Aika märkää vielä on, mutta luotto on kova, että tavarat on kohta kuivia. Ja ei oikeastaan tästä päivästä mitään muuta kuin ihan kiva oli nähdä aurinko. Ja outo oli, kun kertaakaan ei mainittu Jämtlanderia. Sakke ja Samuli kovasti keitellään vesiä ja iltahommat tässä kesken, mutta vaatteet on kuivia ja kaikki oikein hyvin. Sääennuste huomiselle näyttää ihan lohdulliselta. Katsottiin tuohon läheisen huipun päälle ennuste ja näyttää siltä, että huipulla ei tuule. Joten odotettavissa on yön ja aamun ja jopa päivän aikana hyvin vähän tuulista. Puolipilvistä pakkasta semmoista 13 astetta, eli oikein hienoa avotunturipäivää tiedossa. Mähän on saanut tätä reissua varten testattavaksi tämmöisen Jämtlander-ahkion. Tämä on aika uusi ahkio markkinoilla. Kuulin tästä viime vuonna ensimmäistä kertaa, kun Ossi Määttä teki Retkilehteen arvostelun tästä. Heti kiinnostuin. Tämä on vähän, mullahan on aikaisemmin ollut parispulkka, tämä on vieläkin, ja Fjällpulken 144 ahkiot. Ja niissä on kokenut, että ne on vaan liian pienet itselle. Et sit kun tekee telttaan tukeutuvia vaelluksia, niin mä en saa tarpeeksi tavaraa niihin, niin että kokisin ne niin kuin miellyttäväksi. Ja on ajatellut, että on ehdottomasti optimaalista, että olisi vähän isompi ahkio. Ja tämä Jämtlander on just sopivasti isompi. Lähetin viestin jo viime syksynä tälle Jämtlanderin kehittäjälle Ruotsiin ja keskusteltu vähän asiasta. Ja se on vähän kertonut mulle myöskin, että design-periaatteita sen takana, että miten se on suunnitellut. Suurin design-periaate tässä hänellä tämä tavoite on ollut tehdä ahkio, joka ei kaadu. Eli tämä on profiililtaan selkeästi leveämpi kuin esimerkiksi nämä kilpailevat ahkiot. Ja siinä on se ajatus, että monesti on perusteltu sitä, että sellaiset kapeammat, vähän ohjusta muistuttavat ahkiot syvässä lumessa uppoo sinne hiihtäjän uraan ja tulee siellä nätisti. Mutta mun kokemus ihan rehellisesti sanottuna on, että niin ei ikinä käy, vaan se kääntyy kyljelleen se ahkio siellä urassa ja lopulta kaatuu, ainakin useimmissa olosuhteissa. Tämä on sen verran leveämpi ja lisäksi tässä on semmoinen pohja, mikä elää hieman, se on vähän joustava. Niin parhaimmillaan tämä nousee siihen lumen pinnalle. Ja sitten jos tulee joku semmoinen lyhytkestoinen kallistus, mikä mahdollisesti kaataisi semmoisen jäykän ahkion, niin tässä voi olla niin, että etupää kääntyy vähän eri tavalla kuin takapää ja se vaan niin kuin ui siitä yli. Tänne ei ole tarkoitus olla nyt varsinaisesti mikään myyntipuhe, koska kukaan mulle tästä ei maksa mitään ja muutenkin haluan aina jakaa rehellisiä mielipiteitä. Mutta tällä reissulla on ollut tilanteita, missä useat ahkiot on kaatunut ja koko porukka on jännityksellä seurannut, että milloin se Jämtlander kaatuu, mutta ei ole vielä kaatunut. Toinen asia, mistä itse ihan huomattavasti tykkään, on se, että kun tämä on leveä ja iso, niin se mahdollistaa pakkaamisen aika leveästi tänne, mikä madaltaa ahkion painopistettä, mikä tietysti entisestään parantaa todennäköisyyttä, että se ei kaadu. Mutta sen lisäksi tavarat on huomattavasti helpompi löytää täältä, kun ne ei ole stäkätty tänne tälleen vertikaalisessa tasossa, vaan vähän enemmän horisontaalisessa tasossa. Niin se organisoiminen on paljon helpompaa. Ja mulla varsinkin on vähän semmoinen pakkaamisen kanssa semmoinen ongelma, että tavarat on kadoksissa ja mä sählään koko ajan. Niitä on helpottanut mulle. Tämä on toiminut tosi hyvin sillä, että toisessa kassissa on koko viikon ruuat, bensa, keitinlaatikko, vaihtovaatteet, korjaustarvikkeet. Semmoista asiat, mitä niinku ei tarvii jatkuvasti ja osa semmoista, mitä ei tarvii ollenkaan, kuten vaihtovaatteet. Toisessa on sitten makuupussi, yhden päivän ruuat, sitten semmoiset yövaatteet ja leiritossut. Ja sen mä nostan aina joko telttaan sisälle tai sitten teltan absidiin ja siitä on helppo operoida. Sitten mä kerran päivässä teen semmoisen huoltosetin, että mä täältä takapussista siirrän taas yhden päivän tarvikkeet tänne etumaiseen pussiin. Takapussi on mulla sitten ollut luonnollisesti painavampi ja se on musta ollut hyvä, että se pikkusen antaa semmoista kulmaa sille. Tää tulee normaalisti aisoilla, mutta mä tykkään naruvedosta. Tuossa on edessä näkyy kiinnitykset noille aisoille, mutta mä teen siihen tommosen naruvedon niin kuin mulla on kaikissa muissakin ahkioissa ollut. Se toimii mun mielestä tosi hyvin.
En hirveästi muutanut tähän hätään osaa kertoa muuta kuin, että on ollut erittäin tyytyväinen tähän ja ihan rehellisesti voin antaa tälle hyvän arvostelun, hyvän arvosanan. Tykkään itse myös siitä, että täällä ahkion takana on lisäksi tämmönen rengas, mihin mä oon sitten pistänyt naruluupin, minkä on sitonut tuplakalastajan solmulla. Ja nytkin tässä tapauksessa on sitten Samulin metsäsuksella lukittu tää ahkio paikalle, ettei tuuli voi yöllä viedä sitä. Ja sitten kun me vaelletaan jäätiköllä, niin tähän saadaan kiinnitys, mikä pistään prusikilla sitten jäätikkö-köyteen tai kiipeilyköyteen. Se olikin liukas. Viides hiihtopäivä lähti käyntiin. Ajette mikä keli ja ajette mitkä maisemat. Vihdoin on mukavasti vähän pakkasta. Kaikki on silleen helpompaa, kun ei ole se kosteuden kanssa niin ongelmia. Aurinko taas tuli näkyviin. Aika pikkusen komea maisema tuolla. Se on tuonne vuori, minkä edessä on se dyynejä. Aurinko värjää siististi. Ja näin. Hei. Oikein hyvin meni. Eli ihan ensimmäiseksi pistää vähän kahvia tästä. Sillä ei ole mitään merkitystä. Niin. Ihan hyvältä maistuu kuppi kahvia. Nyt on ihan täys pläkäkeli. Ei tule yhtään täällä tämmöisessä pienessä kanjonissa, mihin tultiin. Mulla on tällä kertaa makaronimössöä, mutta täällä on vaimon kuivaamia oliiveja ja ne on ihan sairaan hyviä kyllä, että näitä voi terästää näitä kaupan juttuja niin itse kuivatuilla kasviksilla. Oliiveja ja sitten on aurinkokuivattua tomaattia kanssa. Ja hirvenjauhelihaa, se unohdin sanoa. Kuivattua hirvenjauhelihaa. Piti ottaa kuoritakki pois. Tuossa kun ajettiin tänne, niin pysähdyttiin Kärsämäellä. Siellä on Svala of Finlandin tehtaan myymällä. Löysin kakkoslautasena tämmöisen Power Stretch Fleece välipaidan, mitä oli vähän salahaaveillut siitä. Ja oli yhtä koko pienempi kuin mitä mä yleensä käytän, mutta ostin nyt silti ja ei ole harmittanut, että ihan hyvä muotoilu. Muutenkin on ihan tykännyt. Tuli niin lämmin, että piti vetää ihan aluspaidalle. Kato, tää on semmonen, kyllähän sä tiedät miten on teatterissa aikanaan katsottu ohjelmia. Se oli vaan alaspäin siinä. Tässä on täällä sivussa. Toimii tällainen perinteisten aurinkolasien tapaa. Suomalaisessa suomaastossahan perinteinen lumimajoite on lumikammi, missä kasataan semmoinen iso kananmunan muotoinen kasa lunta, antaa sen kovettua ja sitten kaivetaan sinne sisään. Tämä on siinä mielessä kiitollista touhua. Nyt näette, kun Samuli tuolla taustalla lapioi, niin tuo lumi, mitä sieltä luolassa tulee, niin se on helppo liikuttaa tuohon alamäkeen. Että semmoista perinteistä kammia, kun kaivetaan, niin sinne toisen kaverin täytyy tuolla toisen lapion kanssa ihan vaan niin kuin siirtämässä pois tieltä sitä lunta, mitä sieltä tulee. Nyt tämä niin kuin on sillä, että yksi jätkä voi siellä kaivaa ja toinen voi katsella vierestä.
Oi! Valkes. Kova kaivaminen on ollut käynnissä. Nyt ollaan tunneli niin pitkälle, että sen tehdään kahta semmoista erillistä holvattua tilaa, missä tulee 2 äijää aina nukkuu yhdellä sellaisella laverilla. Ja tässä sitten pistetään huoltoa jo käyntiin. Pakko ruveta vähän samalla sulattelemaan vettä ja huoltamaan, syömään. Mutta kaivannot jatkuu vielä. No niin. Mitäs raappanoita täältä löytyy? Ai. Maistuisiko tommonen? Joo. Fireball sopii kaakaoon. Tunturikoniakki. Se on jallu vai? Niin. Tää oli tunturi. Tunturikoniakki. Joo, no niin. Kippistä. No niin, kyllä me tästä ihan kohta ruvetaan nukkumaan. Ei muuta kuin hyvää yötä ja katsellaan aamulla mikä meininki. Mennäänkö nukkumaan? Löytää. Niin varmaan. Huomenta. Lumiluolasta ollaan herätty ja vähintäänkin kohtuullista, kun kaikki on nukkunut. Me ollaan tässä meidän maisematerassilla, ruvetaan pistämään aamupalaa ja sitten taas hiihtämään. No tuli kyllä varmaan oikeasti reissun niin parhaat unet nukuttua tässä lumiluolassa. Että toimiva kampi. Kyllä. Mennään ottaa vielä nopea tämmönen aamuvilkaisu, että miltä se näytti nyt. Tässä kun tullaan ETS-käytävään, niin täällä oli yksi tämmönen säilytyslokero. Hautakynttilät palaa vieläkin. Sitten tää länsisiipi, niin täällä jos katsotaan kattoa, niin se on pikkusen hengityshöyry voimasta niin kuin tasoittunut yön aikana. Meillä oli teltan routamatto siinä ja makuualustat. Sitten itäpuolelle, missä oli toinen nukkumapaikka, niin siellä näyttää tältä. Ja molemmissa päissä on suksisauvalla tommoset tuuletusaukot. Ja tietystikin sitten täältä kun tullaan ulos, niin on valittu niin, että täällä on tää vuori näkyy tuolla maisemana. Tässä kun keittelee vettä, niin muutama asia tekee elämästä vähän mukavampaa. Eli ensinnäkin mä seison tässä tämmösen solumuovin makuualustan päällä. Ne ei jalat jäädy niin paljon. Ja sitten on nämä tämmöiset kuumaa vettä kestävät hanskat, mistä kun kaataa noista kattiloista termareihin tai johonkin, niin sitten jos läikkyy, niin reissu ei pääty siihen. Lähdetään hiihtelemään ja sen verran jyrkkä nousi tässä alkuun, että pikkusen täytyy tuosta siksakkia mennä. Ja siellä on ahkionuri. Ahkionurin toi demonstroi hyvin se, että mitä ärsyttävää se on silloin, kun se ahkio kaatuu. Tarvitaan monta äijää nostamaan sitä. Mä oon odottanut, että milloin tulee se hetki, että Jämtlander edes melkein kaatuisi, mutta ei sitä vaan tuu. Hauskan näköistä, kun tulee puita näkyviin. Tässä ollaankin
melkein viikko hiihdelty täällä vuoristossa puurajan yläpuolella. Niin tänään epäilemättä taas päästään tonne tunturikoivuviidakkoon. Taktiikkaa. Kyllä se on siinä, missä massa liikuttaa massaa, niin myös massa pitää massaa. Hirviä tuolla edessä. No niin laaja linssi, ettei varmaan tähän kameraan tallentunut. Siellä taas jolkottaa 2 hirveä tuolla. Jännä, miten täällä Ruotsissa nämä hirvikannat on niin erilaisia kuin Suomessa. Siellä ne jolkottaa tuolla. Ei varmaan näy tässä laajassa kamerassa, mutta siellä ne menee. Sieltä tulee jälkeä ja nyt hiihdettiin tästä näiden jälkeen yli ja siellä ne jäljet jatkuu. Nuo valkoiset pisteet noissa puissa, mitä on tuollakin vaikka kuinka paljon, niin on riekkoja. Nyt jos yksikään ei tule lentämään, mutta ne on jotenkin nyt illaksi mennyt. Siellä lentää. Illaksi mennyt istumaan noihin puihin. Tänään hiihdettiin 8 legiä. Päästiin tähän tämän järven rantaan, jonka toisella puolella on Ritsem. Ja siellä meillä on autot. Huomenna aamulla lähdetään aikaisin liikkeelle 7 ja hiihdetään 3 legiä suurin piirtein ton järven yli. Ja päästään autoille ja sinne loppuu reissu sitten. Tää on todella upea reissu, mutta nyt on aika väsynyt olo tällä hetkellä. Samppa siellä teltassa sulattaa tänään vesiä. Tänään on Sampan vesivuoro ja syödään vielä vähän retkiruokaa ja nautitaan viimeisestä illasta. Näkyy työmiehemme. No tää on ainakin hyvä. Huomenta. Yön aikana piti vaan kerran herätä tarpeelle, mikä oli positiivinen yllätys, mutta sitten tulikin yli 6 tesiä kerralla. Ei olisi hirveästi enempää mahtunut. Se on kuitenkin semmoisessa pienessä kulmassa tuo makuupussissa, kun sinne tekee. No niin, käykö? Se on nyt viimeinen hiihtopätkä menossa, ollaan legitauolla. Sitten varmaan semmonen 8 kilometriä vielä tonne toiseen rantaan, niin 2 legissä varmaan hiihetään perille. Ja sitten baariin. Lähestytään Ritsemiä. Tää on varmaan ollut aika pitkä video tähän asti ja muutenkin, niin tässä nyt vaan hiihdellään järven jäätä, joten sanotaan kiva juttu, kun oot kattonut videon tänne asti ja harkitsee, että tykkäät sitten tilaat kanavan tai jotain, jos semmonen kiinnostaa. Ja nähdään taas seuraavalla videolla. Morjes!